Start the engine now! Tuo vähän heilu. Ei mitään, ei mitään. Kaikki hallinnassa vielä. Ei oo. Ei oo enää. Ei oo enää. Päivä. Ai mitä mä olin tekemässä? Mä olin lukemassa vaan teoriakokeeseen ajokorttia varten. Hei, siitä tulikin mieleen. Tehdään jotain vähän siihen liittyvää tänään. Nyt me pelataan Grannyä. Ai se ei hirveästi kuulosta liittyvän tohon. Tiesittekö, että Granny 2:ssa on kirja nimeltään Helicopter Manuaali, mikä on vähän niinku tää mun ajokoe, teoriakoekirja tässä. Se Helicopter Manuaali antaa sulle mahdollisuuden lentää helikopteria. Mutta mitä käy, jos me lennetäänkin helikopteria ilman sitä manuaalia? Sitä me kokeillaan tänään. Eli moro vaan tässä kaikille sosyrä täällä, ja tänään me jatketaan Granny Chapter 2:sta, ja tässä on jostain sitä Nightmare Mode vielä päällä. Hoh, paljon parempi. Anyways, let's go. Skip, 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 skip. Joo, day one. Here we go. Mitä käy, jos me laitetaan Granny tai Grandpa tonne, minkä mä just käynnistin, toi Ansa. Mä en tiedä sen nimeä, piikki, arkku, joku semmonen. Mitä käy, jos me laitetaan jompikumpi niistä sinne? Oi voi. Stun gun, tai mikä, joo, stun gun, kyllä. Oi voi, mä tein ääntä. Mitä nyt tapahtuu? No, Grannyllä tulee. Granny, ei! Psych. Get taste. Sinä myös. Meinasin ampu ohi. Hui, hui. Anna avain. Eläkää nyt näin päin, please. Oh, Grandpa. Meinasit jekutta. Rahataan sitten häntä lattia pitkin. Okei, me olemme jo ylhäällä. Täällä. En ole ikinä päässyt näin nopeasti tänne. Ei mitään, ei mitään. Ja me ei oteta tuota. Okei, okay. Tässä saattaa tulla hyvin lyhyt video, nimittäin meillä on toinenkin piece of picture jo. Naps, siitä. Naps, taas. Se oli, sanotaan, että vähän oli tuuria löytää Stankan heti ensimmäistä paikasta, mistä mä etsin tavaroita. Mä en tiennyt nimittäin, että se voi tulla sinne. Mä etsin sitä glass fusee tosta, koska se me tarvitaan tähän lopetukseen. Täällä ei ole mitään, ei. Sitten tuo auki. Mitä sen on lukee muuta? Slendrina! Mä en oo huomannut tuota aiemmin. Glass Fuse on tässä. Otetaan, että Granny tulee, koska mä luulin, että se on hereillä. Säikätit vähän. Sinä myös. Hyvä, kiitos. Sain teet molemmat samalla. Onko sinulla se? Se on sinulla on se. Oh man. Niin mulla ei oo tuota vielä. Mikäs sitten neuvoksi? Pitää katsoa keittiö kokonaan. Hui. Mulla taisi safe key olla jo tuolla löydettynä. Jossakin. Mä muistan, että mä löysin sen, mutta mä en muista missä. Duct tape. Sekin me tarvitaan kyllä. Missä on Grandpa? Katsotaanko se kameroita? Joo. Niin, safe key on täällä vai mitä? Mä käyn nyt saman tien kahtoo tän. Spark plug. Mä en muista, tarviinko mä wrenchia vai en. Siellä! Seek! No thanks. Tarvittiinko me wrenchia vai... Sä et pitänyt mitään ääntä. Hyi. Joo, tarvittiin nyt! Oo! Oh. Mä en tiedä, miten mä voin unohtaa näitä näin. Ei me tänne sitä tietenkään tarvita. Me tarvitaan se tonne alas. Tästä otetaan vähän oikoreittiä. Täällä voi olla tavaraa. Okei, toi on hyvä tietää. Ja sinä. Mä en, jos ette vielä hoksannut, mä en tykkää hänestä. Ja nyt me ei tarvita tähän escapeen tuota enää. Mä kuulin sut kyllä. Siellä olet. Pong. Tässä ei oo crowbaria. Meidän pitää nyt käydä syöttämässä lihaa sille yhdelle pikkuskidille. Oh-oh. Uskallanko mä vaan mennä? Mennä. Hyi. Sä olet outo. Hello, Grandpa. Joo, Granny on siinä. Mennäänpä myö täältä. Vähän Grandpaa ehkä vastaan, joo, mutta Grandpa on hidas, vanha mies. Hetkinen. Se oikeesti tanssi täällä. Joku sanoi mulle, että se tanssi. Et näe. Oh. Tiipe!
Okei. Ei ihan saanut nilkasta kiinni. Huhhuh. Ei ollut kaukana. Okei. No hei. Meidän ovemme on auki. Ja me tarvittiin haulikko tähän. No. Okei. Okei. Piiri pyörii. Lapset siinä hyörii. Noni. Ei, mutta mä en saa molempia. No! Yritin vetää sitä ohi äkkiä portaisin, mutta en kerennyt ja day 2 alkaa. Toi on mun pääaloitustapa nykyään. Pistän ton päälle, naks. Niin Granny ja Grandpa juoksee suoraan sinne. Mut miksi Grandpa tulee nyt koko ajan ekana? Where Granny? En kuule. Mä menen. Älä huua sitä sinne. Hoh. Tuppa tänne, Granny. Muka mä työntä. Se ei laukaise ansa. Eläpä nyt mene sinne. Se yksi saattaa kuhtua sua joo, mutta nyt tule tänne. Täällä on isompi ongelma sinulle. Vankisi on karkureitillä. Granny. Mä ymmärrän, että sä olet vähän hidas nyt. Mutta come on. Kyllä sä oot nopeampi kuin tämä vauhti. Huu. Hyvää päivää, Grandpa. Weapon key. Tarvitaanko me enää mitään? Helicopter key. Missäköhän sekin oli? Mä löysin boat key, mä en tiedä löysinkö mä helicopter keytä, en varmaankaan. Noin. Nyt toi nappi ei toimi enää ja tää aukee. Mä heitetään toi tohon ja tänne ja toi tohon. Ja nyt... Okei. Okay. Nyt me päästään ulos. Duct tape. Helicopter key ja fuel. Ei tarvita paljon. Ja meillä on kaikki paitsi helicopter key jo avoilla. Eli se on varmaan siellä viimeisessä boksissa se helicopter key täällä ylhäällä. Mennäänpäs alas ja ammutaan meidän isovanhemmat. Näin. Näin. Sinne meni. No niin, se sorkkarauta nyt täältä. Sitten se fuel kanisteri pitää kantaa tonne vielä ja me päästään jo pois. Padlock key. En mä tätä halunnut. Mä olin ihan varma, että olisi ollut se helicopter key. Oh no. Eiku niin? Hei. Meillä on nämä. Ja täältä tulee helicopter key. Helicopter key. Mahtavaa. Tohon noin. Löps. Otetaan granaatti. No just niin. Jekutettiin ihan huolella, Granny. Oh-oh. Oi! Oh my god! Käsi jäi väliin. Au, au, au. Kattokaa. Ja Grandpa just osui. Mä arvioin, että se on tulossa. Sehän oli. No nyt ei muuta. Bensa matkaan. Duct tapeit kiinni. Ja me lähdetään lentoon. Tämä näin kiinni, koska teippi korjaa kaiken, vääntyneen metallin myös. Varsinkin kun se pyörii ihan järkyttävää vauhtia ympäri. Ei käy mitään pahaa. Bensat sinne. Bensat ovat laitettu. Viimeinen juttu mitä tehdä on hypätä kyytiin. Mä en osaa ohjata helikopteria. Tää voi mennä huonosti. I don't care. Start the engine now! Granny ja Grandpa ei ole tässä tällä kertaa. Oh-oh. Okei, kohta lähdetään lentoon. Noni, me mennään ilman. Vähän heilu. Ei mitään, ei mitään. Kaikki hallinnassa vielä. Ei oo. Ei oo enää. Ei oo enää. Oh no. Okei, hei, me mentiin vaan kyljelle. Ei mitään, ei mitään. Se ei räjähtänyt, me ollaan elossa. Mä sanoin, että me ollaan vielä elos. Ei sä laitat mut jatkamaan tästä. Tää on tulessa. Älä sano, että tää räjähtää. Me ei päästy pakoon Granilta ja Grandpalta. Mutta mun mielestähän me ei olla tässä kuoltu ikinä. Et joka video, mitä me ollaan tehty, me ollaan päästy läpi tästä pelistä. Entä jos me kuollaan tahalleen, koska mä haluan nähdä semmosen häviöscreenin. Vähän niinku.
Sorry, Granny. Hölömy juoksi just granaatin päälle. Mitä luulit sitä kävis? Ei mitään hyvää ainakaan. Hetkinen. Tuppa tänne sinä senkin. Uh-oh. Joo, me kuultiin jo, että sä kuolit. Musta tuntuu, että Granny ja Grandpa ei tykänny. Slendrinan pää tuli tohon päälle. Ennen kuin me kuollaan. Kyllä mun on pari kertaa pakko blästää näitä. Siinä se on. Hyi, sä näytät kauheelta oikeesti. Cool. Me voidaan itse soittaa tota. Ding ding ding. Ei, mutta tästä ei käynyt mitään pahaa. Mä luulin, tästä kävisi jotain pahaa. Tässä onpa näkeeks ne tästä läpi. Näkee. Boom! Ei haitannu. Grandpa! Headshot! Okei, tää ei oo enää tulessa. Eli ei mitään hätää vai mitä? Day 3. Nyt kokeillaan jotain siistiä. Voidaanko me ampua toi, kun me ollaan täällä? Oh, dammit. Granny tulee. No tuu tänne. Katotaan, jos se painaa sitä vipua, niin mä annan sen painaa. Ei paina. Ja, mut onks se, ootahan, kokeillaanpa. Onks se mahdollista ampua tota? On! Eli... Hetkone, jos mä saan tän aimattua oikein. Mä nyt testailen kaikkia hauskoja juttuja, mitä mulle tulee mieleen tästä pelistä. Meidän helikopteri escape kuitenkin meni pieleen. Mä luultis, että me oltais päästy sitä läpi. Ja kun me aiemmin nähtiin, kun me vedettiin se helikopteri karkuun meno, että Granny ja Grandpa seisoi siinä alla. Me lennettiin niitä yli. Mä ajattelin, että jos me ei osata ohjata sitä kunnolla, niin ehkä me lennetään niiden päälle. Näin ei tapahtunut. Voidaanko me mennä piiloon niiden naama es? Oh no, Grandpa näkee meidät. Äkkiä juokse. Ja sit jos me mennään tähän. Löytääks se meitä? Ei löydä. No hou. Se ei tullut tänne. Katsotaan mitä käy, jos me... Me nähdään sen lonkerohirviö jo tuolla. Mä luulen, se on jossain piilossa. Katsotaan mitä käy. Ei mitään. Okei, kävi. Hyi. Miks sulla on silmä sun suussa? Day 5. Viimeinen päivä. Onko se ryömivä kaveri vieläkin kuollut? Jos ei oo, niin katsotaan mitä se tekee meille, jos me mennään sen luokse. Ainakin mä kuulen sen hönkivän tuolla. Granny! No! Tää menee ihan kauheen pieleen. Tässä ei oo ammusta. Noniin, se ammus oli tuossa. Sinä! Tuppa tänne! Mitä kävi? What? Mihin se? Sä söit mun ammuksen. Sä söit mun... Grandpa, don't do it! Oh! Oh no! Elä! Don't do it! No! Älä tee sitä! Granny ei! Grandpa ei! Ah! Au. Okei, me ei nähty sen pikkujäbän hyökkäystä, koska... En mä tiedä. Ammuin sen liukumaata pitkin. Ei edes osunut siihen. Se käveli sen päältä. Ja kuoli. Ensi jaksossa, Grannyä, me mennään Granny kolmoseen. Mut tältä erää, tää olis siis tässä. Eli kiitos, kun katsoit tämän videon. Muistatko, että videosta itse kanava. Se oli Hyrä täällä. Ensi videossa. Moro!